Jos sä syöt ton levyn 30 sekunnissa, sä saat 10 levyn Santos Breakia. Okei. Aika alkaa NYT nyt. On hyvä. 10 sekuntia mennyt. ...20 sekuntia mennyt, 10 sekuntia jäljellä. Hyvä. Oh. 2, 1. Tiedätkö, se oli lähellä, että sä voit 10 levyä Santos Breakiin. Pauhua. Mut sä et tällä kertaa voittanut 10 levyä, mut miltä se maistuu? Oli ihan tosi hyvä. Ostaisitko Santos Breakia kaupasta? Ostaisin. Santos Breakia löytyy kaikista Suomen candytowneista. Elä. Onko näin? Se on just näin. Ei mitään. Ja jos te haluatte Santos Breakia, käykää Toivosta teidän lähikauppaa. No joo.